tervehdys ja terveisiä Urho Kekkosen kansallispuistosta. Olen tässä Rautulammella tuossa puolen päivän aikaan lähi kiilo päältä niin kuin tavallisesti. Tuosta noin Raututunturien yli ja Niilanpää yli. Ja tähän talsin ja pistin teltan pystyyn ja kaikki on valmiina yötä varten. Kello on 4:30, eli ei vielä nukkumaan ole menossa, mutta ajattelin, että nyt kaivan kalavehkeet esiin Rautulampeen koluamaan. Katsotaan mitä kalaa siinä on. Tarkistin Metsähallitukselta, kun tuo on joskus ollut kielletty kalastus tuossa lammessa, niin tarkistin ennen kuin tänne tuli, että siinä saa kyllä kalastaa. Taimenella on 50 sentin alamitta ja jos rautua on, niin sillä ei ole alamittaa. Eli en ole ikinä saanut rautua, niin täytyy toivoa, että siinä rautua on. Ei mitään, tämmönen reissu lähtee tästä käyntiin ja kauanko sitten on täällä, no se riippuu monesta asiasta. Reitti on aika auki vielä. Tästä nyt huomenna Lankojärven suuntaan siitä eteenpäin, mutta että mihinkä sitten. Anterin mukaan on ollut pitkään haaveissa, mutta harmi kyllä. Anterin mukaan sauna on käyttökiellossa, niin en oikein näe lisäarvoa lähteä sinne asti, kun ei pääse edes saunaan. Katsotaan minkälainen reissu tulee. Vähän niin kuin fiiliksen mukaan ja säiden mukaan. Nyt on hyvä keli, mutta huomenna voi olla, että sateilee. Ukkosia voi olla luvassa ja vaikka mitä. Mutta ei mitään. Hieno reissu tulee ihan varmasti. Lähdetään kalalle. Ekalla heito. Onko taimi? Kyllä se on taimi. Taimen vapautetaan. Kyllä siinä näköjään kalaa on. Eka heitto. 30 senttinen taime. Tässä on tosiaan se 50 senttiä alimitta, että nuo on vapautettava tuon kokoista. Mutta minä kokeilen ja en nyt kuvaa kaikkea kalastusta, mutta jos saan mitallisen, niin esittelen kyllä. Toinen taimen oli kiinni. Se oli semmonen 20 senttinen. No sitten jyskähti vähän isompi ja mitä kävikään? Vapaa poikki. Semmosta se on kalastus joskus. Mut täytyy kokeilla joku korillateippi viritelmä tähän. Josko sais korjattua. Voi. Se on kyllä harmillista. Oli tarkoitus vähän niinku kalastaa enemmänkin. Nää on nää hiilikuituvavaat semmosia, että siinä on ollut joku vekki ja se ei oo sitä kestänyt. No, katsotaan jos sais korjattua. Se oli lyhyt kalastusvaellus. Vaan tällä vaeltamassa kivaa muutenkin, vaikkei kalastaskaan. Mutta mäpäs yritän korjata. Katsotaan. Gorillateipillä korjaa mitä vaan. Täytyy vaan toivoa, ettei mikään kovin iso kala tuo. Mä vähän luulen, kun tää 1,80 m vapaa noin niinku täydessä mitassa, niin tää on nyt joku 1,30 m ehkä. Se ei ihan hirveän kokoisia kaloja kestä, mutta kokeilla. Neljä taimenta kävi käden ulottuvilla, tai siis kädessä. Joo, ei siellä rautuja taida olla, ei ainakaan mitään havaintoa rauduista. Joo, täytyy illalla fiksata vielä tätä vapaa. Se on ihan niin kuin olisi itse tehnyt sen näköinen. Täytyy saada silleen, että tän saa vielä teleskooppivapaa, kun on, niin saa niinku kasaan. Niin pystyy kuljettaa tässä omassa laukussa. Onpa kyllä harmi. On tää nyt muutaman vuoden vanha. Se on tuo hiilikuitu. Se ei tarvi kummosta säröä siihen pintaan, kun se sitten pettää. Mutta joo, eiköhän nyt ollut tämän päivän kalastukset tässä. Minä täällä lähtee iltaruuan laittoon ja sitten rauhoitun vähän jo. Joo, kovia sateita on tosiaan luvattu. Niin täytyy vähän katsoa sitä reittiä sitten, että mikä on järkevä. Mutta Lankojärvi huomenna suuntana. Tältä illalta ei varmaan sen kummosempaa. Tässä syöpä sen ruuan pois ja kahtele luontoa ja hyvissä ajoin petiin, niin pääsee huomenna ajoissa liikkeelle. Jatketaan reissua huomenna.
Rautulampi jätetty taakse, se on tuolla vielä näkyy. Tästä kohti Lankojärveä. Ei oo hankala. Seurataan tätä Rautuojaa tässä. Ja ei pitäisi olla suunnistuksen kannalta millään lailla hankala. Keli on vähän. En ruvennut edes tota järkkäriä kaivelemaan, kun rupes sateilemaan. Niin kuoritakki päällä ja pikkuhiljaa mennään. Semmonen lintu piipattaa. Joo. Kelihän on luvannut nyt ainakin täksi viikoksi, tai niinku alkavaksi viikoksi, nyt on sunnuntai, niin aika sateista, mutta eihän se sade sinänsä reissun tekoon haittaa. Tätä kuvaamistahan se vähän vaikeuttaa, joutuu tällä GoProlla kuvailemaan. Ja ääni on tietysti mitä on ja kuvaakaan ei ihan järjestelmäkameran tasoa, mutta se on mitä se on. Mutta onhan näitä videoita mukava kuvailla, niin täytyy nyt yrittää jonkinnäköinen reissuvideo tästä koostaa. Sato tai oli satamatta. Siinähän on aikamoinen petäjä. Katoppa. Honkome. Sitä täytyy käydä tietysti halaamassa. Se on siinä muutaman vuoden saanut kasvaa. Muutama 100 vuotta. Joo, pari kilsaa on tultu. Joutaa tauon pitämään. 8 kilsaa suunnilleen on matka, niin tässä ei mikään hoppu ole. Ja kelikin tuntuu vähän paraneva. Ei sateile enää. Hienoa maastoa ja helppo polku seurata. En oo karttaa tarvinnut ainakaan vielä. Toivottavasti mä nyt oon oikealla polulla. Kyllä mä olettaisin, kun oja menee tuossa, niin luulisin, että on oikealla polulla. Sitten sen näkee, kun 8 kilsaa on mielestään talsinut ja sitten jos ei mökkiä näy, niin sitten me ollaan jossain muualla kuin pitäisi olla. No niin, Lankojärvellä. Siinä on Lankojärven tupa selän takana. Lankojärvi aukeaa tässä. Teltan jo pistin tuohon maahan kiinni ja täytyy vielä pystyttää. Eli teltan pystytys, ruokaa ja sitten kalalle. Katsotaan onko tässä mitään ruokakalaa tässä Lankojärvessä. Luulisin, että jotain ahventakin olisi sen näköinen, että saattaisi ahven viihtyä. Ja sitten jos illalla huvittaa, niin tässä toisella puolella tuvalta katsottuna niin on ton meänteisen, eli 60-70-luvulla erakko asunut tuossa niemessä. Siellä on vielä jäänteitä siitä asumisesta, on venettä ja niliaittaa ja mitä siinä on. Täytyy käydä se katsoa, jos vaan jaksaa. Joo, kahvit naamaan ja kalalle. Tossa söin ja kahtelin tonne järvelle, oli ihan tyyni hetki. Niin kyllä siinä pikkukalaparvi pyöri, että siinä voi isompaakin kalaa olla. Semmonen olisi hyvä, kun saisi jonkun parisataa rammasen ahvenen, niin siinähän olisi iltapala jo hyvä. Haukea nyt en tiedä. Mulla on se lasten paistinpannu mukana. Niin se on vähän se hauki, kun sitä joutuisi paistaa sitä monessa osassa. Mutta katsotaan. Onhan tietysti mahdollista tehdä avotuleellakin. Nyt ei ole metsäpalovaroitusta, kun on ollut aika märkää. Haukihan menisi nuotiolla kyllä. Katsotaan. Täytyy ensin saada se kala edes. Nyt auta suunnitella
reseptejä niin kuin on raaka-aineet koussa? Kahvit on juotu. Kävin tossa jo heittelee ihan tässä Lankojärven tuvan edustalla. Mutta ei siinä mitään eloa näkynyt. Nyt ajattelin, että kävellään tonne Niemeen, mikä on tässä vähän niinku vastapäätä. Siellä on se Meänteisen museokenttä. Käydään kattoo sitä ja vähän kalalla. Keli on kyllä vaihteleva. Välillä on ihan niinku hieno. Sitten tuulee välillä ihan hirveästi. Välillä puskee vettä taivaalta. Joo, mutta eihän se mitään. Kuoritakki päällä ja sadehame on taskussa, jos se oikein rupee puottamaan. Niin kyllä täällä on ihmisen hyvää olla, vaikka mummoja satais taivalta. Ei haittaa mitään. Oli aika soinen toi. Tää on vähän niinku saaressa tavallaan. Mutta nyt täällä näkyy vanha niliaitta on tuossa. Ja tuossa on vene. Mäpäs näytän teille. Joo, täällä se Meänteinen on asustellut ja kalastellut ja metsästänyt. Ja liekkö viinaakin juonut joskus, en tiedä. Eli tässä aika maatunut on Meänteisen vene. Se on yhdestä puurungosta. Jotain metallivahvikkeita on ja vanhaa kettinkiä. Ja tuolla on tuo niliaitta. Tämä ideana on siis, että tuolla on luukku. Ja tähän pannaan tikapuut. Siellä säilytetään ruoka. Ruoka säilyy hyvänä. Jyrsijät ei pääse niiden kimppuun. Tämä puu monesti on vielä... Se on veistetty hyvin sileeksi, että siitä ei saa kynsillä jyrsiä kiinni. Semmonen. Joo, eli se Meänteinen oli siis 60-70-luvulla. Se oli vähän semmonen taruhahmo täällä, kun täällä silloin saarisella alueella yleistyi tuo retkeily. Niin se täällä asusteli ja kirjoitteli vieraskirjoihin, tupien vieraskirjoihin ja vihas roskaajia. Ja siitä on vaikka minkälaista tarinaa, että olisi varastellut ja vaikka mitään, mutta niitä vissiin löytyi sitten useampikin semmosia ihmisiä, jotka täällä salaa eleili. Meänteinen sitten joutui vankilaan ja vankilasta kun pääsi, niin oli kuulemma rukoillut luojaansa, että saisi talon ja vaimo ja niin sille sitten kävi. Meänteinen kuoli viime vuonna, 90 oli, vai oliko jo yli. Mutta eleili sitten lopuelämäänsä niin kuin sivistyksen parissa, ei korvessa enää kulkenut. Löytyy maininta esimerkiksi Kullervo Kemppisen Lumikuru-kirjasta ja monesta muustakin. Ja on jossain eräkirjassa on itse Meänteinenkin. Savinainen taisi olla sukunimi, niin on kertonut omaa niin versionsa tapahtumista. Joo, tuolla on vielä, katsotaanpas yksi vielä. Eli täältä löytyy vielä tämmönen. Mikä tämä lienee? Lieneekö se ihan joku varasto? Mutta tosiaan sillä oli jonkinnäköinen turvekammi tässä. Se oli niinku maa alle vähän niinku piilotettu. Se oli niinku salaa täällä. Tietysti metsästi ilman lupia ja kalasteli. Metsähallitus sitten joskus 70-luvulla poltti sen asumuksen tuosta, tai tuhos, polttiko vai mitä teki. Mutta semmonen paikka. Eikä ole pitkä matka. Tuolla on tosiaan Lankojärven autiotupa toisella puolella. Niin kannattaa käydä. Tähän nyt en lähtisi leiriytymään. Tämähän on siis museoitu kohe, niin tää varmaan rajoitukset on, että ei leiriydytä, enkä nyt näe järkeäkään tulla erako rauhaa häiritsemään. Joo, minäpäs pistä uistinta täällä veteen ja katsotaan, jos jotain onnistu saamaan. Ihan täysin nollasyönti ollut tähän mennessä. Jotain sentään. Pieni hauki. Nyt kohta läiskäsee mua naamaa. Vapautetaan. Mähän tuli ihan hölmöön reitti. Tää jalka kantaa tässä. Mä tulin tuolta suomöhnästä. Polovia myöten suossa. No, opinpaha. Joo, ei tullut enempää kalaa. On hirveän matala tää järvi. Tässä on semmoista ohkasta ruohoa ihan hirveästi. Se on aina, sitä ei näe tuossa veen pinnassa, kun tuo aurinko tai väreilee tuo pinta. Niin nyt kun heittää, niin tuntee heti, että jaha, siellä on ruoho. Mä käyn vielä tämän lahden pohjukan tästä kokeilemassa.
Eli tää Lankojärvihän on Suomujoen järvimäinen laajentuma. Ja mullahan ei oo täällä muuta lupaa kuin toi kalastonhoitomaksu. Ja minä sen selvittelin ihan Metsähallitukselta, että tässä on ok kalastaa. Täällä on joskus ollut joku kerran 3 vuodessa saa kalastaa, mutta se on ilmeisesti hävinnyt se sääntö. Mutta ei mitään, minä kalastelen ja katsotaan sitten, jos jotain tulee, niin esittelen. Tulin tänne syvempään päähän, niin taimehan se siinä, mutta ei ole lähelläkään mitallista. Onneksi on noin nätisti kiinni. Ja näette sitten, tämä on istutettu. En näe rasvaevää. Tommonen reilu 30 senttinen. Sitä varten annan tuolla veessä olla, kun näillä lohikaloilla on tuo nahka herkkä. Siihen pitää kostutetut käet olla ja mieluiten ei koske käillä ollenkaan. Mullakin on pihit tuossa taskussa, niin mä otan pihillä koukusta kiinni ja suikkasen vapaaksi. Mutta semmonen. Ai että nätti kala. Joo, kyllä täällä vaan lohikalaa on, mutta ei nyt mitallista ei tuu sitten millään. Tai minä vapaatan nyt ton kalan niin nätisti kuin pystyn ja kokeilen, että josko olisi isompaa. Ja vapaakin kesti tämän taistelun. Jihuu. Siinä kalasteli 2 kilon hauki. Tuli melkein, onneksi ei tarttunut, mulla ei peruketta ole. Sitten pieni taimen oli kiinni, pääsi irti ja sitten vielä toinen seurasi ihan siihen rantaan. Ne oli semmosia ihan pieniä. Alle 20 senttisiä. Joo, ruokakalaa nyt ei tälläkään kertaa tullut. Mutta hyvän näköinen, terveen näköinen kala oli se 30 senttinen taimen, mikä sinne oli. Kyllähän niitä on ilo tutkailla, että mitä täältä löytyy, missä ei ole käynyt ennen kalassa. Joo, minä kävelen tästä takaa tonne Lankojärven tuvalle. Ja kohta voisi pistää vaikka tuleet, niin saa vähän kuoritakkia kuivailla sinne tulen loisteessa. Kello on jotain 5 suunnilleen, vähän yli. No niin, nyt on maha täynnä ruokaa. Vetäisin vielä kourallisen pähkinöitä päälle. Mikäs täällä rauhallista on? Silloin kun tuli, niin 2 tyyppiä lähti tästä Lapin koiran kanssa. Ja tossa puoli tuntia sitten pariskunta tuli tuolta ja kävi syömässä tuossa tuvassa ja jatkuvat kohti Porttikoskea. Ihan rauhassa on saanut olla. Ei mitään. Tää on hieno paikka tää Lankojärvi. Tää on tosiaan ensimmäinen kerta kun itse käyn täällä. Nyt on tyyntä eikä sadaa eikä mitään. Varmaan illalla taas rupee sataamaan, niin painun telttaa sitten lueskelemaan. Hieno rauhallinen paikka. Tässä hetken tulilla istu, että saa housunlahkeet kuivaksi. Vein sieltä suolta niin vähän polovia myöten, niin on housunlahkeet vielä märkänä. Ei mitään, jatketaan huomenna reissua. Eli huomenna on sitten Porttikoski. Seuraava yöpaikka. Siellä nyt ei kalastamaan pääse, mutta katsotaan sitä mestaa muuta, että minkälainen on. Se on meikäläisellekin eka kerta, kun sille suunnalle menen. Ei mitään, jatketaan huomenna. Aamupalat on syöty. Tavarat on pakattu. Aamukahvit juotu. Nyt minä sanon Lankojärvelle näkemiin. Ja lähden kohti Porttikoskea. Keli on aika vaihteleva. Äsken tuli vettä hulluna, kuoritakki on päällä. Nyt paistaa aurinko. Mutta kun ympärille kahtoo, niin vähän on uhkaavan näköistä. Mutta eihän tuo sade muuta kuin kuvaamista haittaa tosiaan. Ei mitään. Tässä on semmonen, olisiko joku 8-9 kilsaa Porttikoskelle. Pikkuhiljaa sinne talsia. Mutta katsotaanhan matkan varrella. Tämä on tosiaan itselle täysin tuntematonta seutua. En ole ennen käynyt. Tännehän se olisi pitänyt eilen tulla kalalle. Tässä on tämmöistä sorapohjaa ja nätin näköistä. Täytyy sit ensi kerralla tietää paremmin. Joo. Kyllä se keli näyttäisi niinku kirkastumaan.
On tuolta takaa mustaa tulossa, mutta ei viitti kuoritakkiakaan heittää pois, kun se rupeaa sataamaan heti, jos heittää kuoritakin pois. Tämmöstä mukavaa avokallioa välillä. Tuo menee tuo joki tuossa lähellä. Kuulee jylyyn koko ajan. Joo. Hienon näköistä. Mutta tämmöisellä sateella niin on vähän paikoitellen aika liukasta. Saa rauhassa ja varovasti mennä. Ei auta nyt polveensa nitkauttaa. Mutta kiire ei oo. Tosiaan tää ei kuin 8 kilsaa tai jotain. 9 kilsaa tähän väliin. Ei oo mikään juoksemisen tarve, eikä tällä nyt muutenkaan. Välillä sataa ja välillä ei sada. Semmosta se on. Alaosa on sateelta suojaamaton. En oo jaksanut kaivaa sitä sadehamettarit vielä esiin. Katsotaan, jos se rupee rankemmin sataamaan, niin sitten. Joo, tämmöstä täällä on. On kyllä ihan miellyttävää maastoa kulkee. Jaha. Jokohan se olisi tauon paikka välillä. 3,5 kilsaa on suunnilleen tultu. Joutaa välillä ehkä nesteettä. Tuolla on joku rakennus. Tiedätkö, joku tulipaikka. Kyllä se kartassa näkyy, mutta en saanut selvää mikä se on. Täytyy kyllä vähän tankata kuivalihaa, suklaata ja pähkinöitä. Ei tuo aamupuuro, semmonen valmis 30 gramma pussipuuro, niin ei sillä pitkälle kyllä pötki. Ihan on veto pois. Tästä nyt on kilometri suunnilleen, että Porttikoski näkyy joen toisella puolella. Sitten kilometri vielä eteenpäin ja sieltä joen yli siltaa pitkin ja kilometri vielä takaisin. Sitten ollaan Porttikoskella. Eli joku 3-4 kilsaa matkaa. Maisemat rupeaa jo avautua kivasti. On ihan hienoa kyllä. Tässä kuleksin jokea seuraten. Porttikosken autiotupa on tuolla toisella puolella. Siellä näkyy. Joki ei tässä ole leveä, mutta en kyllä lähtisi ehkä itse kahlaamaan. Tossa on kyllä tommonen matalempi kohta, mutta virta on aika kovaa. Katsotaan. Mäpäs näytän. Eli siinä on tommonen kapea kohta, mistä joku hurja vois mennä yli. Minä en nyt siitä mene yli. Jatkan matkaani tätä polkua seuraten. Se on kilometri. Sitten tulee silta kilometrin takaisin. Ei oo kovaa homma. Ja se on varmaan ihan näkemisen arvoinen se Porttikosken siltakin. Siinähän on kallioiden välistä vissiin se joki virtaa. Mutta painellaan sinne vaan. Hyvin on mennyt matka. Yksi väsähys tuli, kun en tosiaan ole syönyt älyttömästi, niin oli pakko syödä, mutta se korjaantui syömällä. Siinä oli silta. Ja siinä on Porttikoski.
Katsotaan miten liukas tää on. Ei oo liukas. Joo. Semmonen oli Porttikoski. Kyllä siinä vettä virtaa. Porttikosken autiotuvalla olen. Sitten vaan telttapaikkaa kahtomaan. Tässä näyttäisi olevan aika hyvää tasaista maata paljon. Täytyy johonkin kahtoa hyvään paikkaan. Joo, ei se pahaa tuo 8 kilsaa ole. Sen kävelee kyllä ihan mielellään. Mutta katsotaanpas telttapaikkaa ja sit vois vaikka vähän ruokaa laittaa. Kengät täytyy laittaa kuivumaan, tuntuu että on litra vettä molemmissa kengissä. Kintut on kurttuset niin kuin vanhalla mummolla. Sillä lailla sinne käy, kun on kosteet sukat. Mulla oli viime yön roikkumassa vaan teltassa nuo sukat. Ne oli aika märät vielä aamulla. Ei oo rakkoja, se pääasiaa. Täytyy vähän antaa ilmaa jaloille. Ja kuivat sukat jalkaan ja kroksit. Teltta on siinä pystyssä. Kuivausnaru on valmiina. Pahasti näyttää siltä, että kohta sataa. Eli katsotaan nyt miten saa kuivailtua. Täytyy illalla tuleet, tässä on tulipaikka. Tuleet laittaa ja varovasti kuivailla. Kenkiä nyt ei tule avotulella kannata kuivailla, nahkakenkiä ainakaan. Jos nuo sukat vaikka sais vähän kuivemmaksi, nekin kyllä palaa hyvin herkästi. Jos yli innokkaasti koittaa kuivata. Kuivaa jalkaa ja sitten vaan chillailemaan. No sitä poutaa ei kauan kestänyt. Tai siirtyä tonne autiotupaan. Tulee vettä oikein kunnolla. Keli kävi niin sateiseksi, että tulin tänne tupaan syömään. Nyt on tosiaan vesisadetta riittänyt. Nyt on 3. päivä ja joka päivä on satanut. Nyt se taas näyttäisi hiljenevän sadeen, mutta märkää on. Kengätkin on läpimärät sisällä sen takia, kun lahkeet kastuu tuolla varvikossa menee ja se vähän niin kuin valuu sinne kenkään. Siinä on rakkoriski sitten, mutta jospa nyt pärjättäisiin ilman rakkoja. Toivotaan, että keli paranee. Pitäisiköhän lurauttaa viskiä vähän sekaan? Ei nyt ehkä vielä. Säästetään myöhemmäksi. Hyvä on ilman viskiäkin. Vähän taitaa mennä tuvassa istuskeluksi tää päivä. Vettä tulee kuin aisaa. Ei se mitään, tässä on mukava istua. Lintuja paljon tässä käy ja tuo joki tuossa solisee, niin ihan unohtuu ajatuksiinsa. Mäpäs näytän minkä näköistä on tästä ikkunasta kateella. Kyllä tässä kelepaa istuskella. Rauhallisia ajatuksia ja kahtella tuonne ulos. Joo, nyt se näyttää, että siellä jos taivas sinertää. Täytyy tosiaan toivoa, että se paranisi se keli. Oishan se mukavampi kulkea, kun olisi kuivat kuteet. Ja täytyy toivoa, että nuo sukat saa tuosta lämpöiseksi. Tässä oli hiilokset. Vaikka näin kuuma on, niin pistin pari puuta tuohon kamiinaan ja ripusti sukat tonne vähän lämpöön. Niin josko ne sais kuivaksi aamuun mennessä. Ja kengät on tossa kanssa kuivamassa. Nehän nyt ei sillä lailla kastukaan, että kun kaataa veet pois, niin ne on melko kuivat kävellä, jos vaan sukat on kuivat. Keli vähän jo parani. Aurinko siellä selän takana näkyy. Mutta uhkaavia pilviä edelleenkin. Täytyy toivoa, että huomenna olisi vähän sateisempi keli. Mutta hieno paikka, tää Porttikoski. Joki solisee tosta vierestä rauhassa. Ei ole muita ihmisiä nyt tässä tuvalla, ei ole ketään näkynyt. Saa olla ihan yksin ja omassa rauhassa.
Joo, ei mitään. Kello jotain 7 repii. Vähän semmoista iltarauhaa jo. Kohta ehkä vielä iltaruuan syöjä. Sitten jos painus petii, ehkä tulee eteen tohon silleen, että istu hetken aikaa tulille. Ja ei mitään. Tuntuu ihan lomalta. Ja lomallahan tässä ollaankin. Hienoa on. Iltapala. Lihakeitto. Pistin vielä kuivalihaa tuohon sekaan. Ihan jees. No niin, iltapala on nyt syöty. Tässä tulilla istuskelee paita, rupeaa olemaan etumus ja kuiva. Täytyy kääntää selkä varmaan seuraavaksi tulelle, niin kuivuu selkeästi. Ei sen kummempaa. Tässä ootan, että palaa tulet loppuun ja sitten painu jo tonne Tenttaan lepäilemään. Siinä kaikki tältä päivältä Porttikoskelta. Jatketaanhan huomenna seikkailua. Porttikoski on nyt jäänyt taakse kohti Sarviojaa. Joo, tohon tuvalle tuli illalla semmonen 2 pariskuntaa ja ne siinä tulilla istui ja naatiskeli. Ei mitään, rauhassa sai olla. Vähän meni myöhäiseksi nukkumaan menoa vasta 2 suunnilleen. Sai uneen päästä kiinni. Mutta ihan levänneltä. Tuntuu ei satu mihinkään ja sukatkin sai kuivaksi ja kengät. Keli on tosiaan nyt hieno. Aurinko paistaa. Pilviä on hyvin vähän. Näyttäisi tulevan nätti päivä, mutta varmaan aika lämmin. Jalkaa toisen eteen matkaa on semmonen 11-14 kilometriä, en tiedä tarkalleen. 14 kilometrin pintaa varmaan. Pikkuhiljaa, ei oo hätä. Täälläkin on näitä pitkälehtikihokkeja. No. Siinä ne hyttysiä nappailee. Terve, terve. Mitäs sammakko? Kato, se kahtoo oikein. Polkua seurata. Pikkuhiljaa. Kohta vois tauon pitää. Kohta varmaan 4 kilsaa on tultu, niin joutais vähän nestettä. Keli on aika lämmin. Mutta hienon näköistä mehtää on. Paljon on keloja ja kaatuneita puita. Ja täysin hiljasta. Hyttysten ininä kuuluu vaan. Tuossa on vissiin tuo Sotavaara-oja. Se meidän pitäisi ylittää. Ei oo pahaa varmasti. Eiköhän se oo tauon paikka välillä. Vois vaikka ihan kengät riisua välillä, niin saa varpaat vähän yli. Joo, kengät pois. Eilen tosiaan sieltä Lankojärveltä tallustin, kun se satoi melkein koko matkan. Niin oli varpaat niin kuin vanhan muorin varpaat, ihan kurttuset. Onneksi ei rakkoja kuitenkaan tullut. Täytyy tässä pitää semmonen pitempi paussi ja vähän nestettä. Sitten tuolta jostain sen Sotavaara-ojan yli. Siellä on siltakin, mutta mun käsittääkseni se on helpompi ennen sitä siltaa yrittää. Matala kohta. On hienoa metsää. Helppokulkusta ja keloja on paljon. Tiaisia, Lapin tiainen se näkyy olevan äsken. Mä sitä yksi päivä ihmettelin, että lienikö Lapin tiainen. Kylläpähän se varmaan on. Rastaita ja kuukkeleita. Kyllä sitä yli päästiin. Tulin tästä vähän niinku 2 osassa. Joo. Tässä voisikin olla sitten pieni tauon paikka ja vähän täydentää vesivarantoja, kun tässä kaunis kirkas purovirta. Vähän suodatella vettä tuosta. Tuossa on tuo niin sanottu ylityspaikka. Eli siinä on kelopuu ja vähän tuommoista tukipuuta. Näin itse parhaaksi mennä tosta matalasta kohdasta. Ei oo kivaa puota tuolta tommoseen
könkääsee. Ei mitään. 100 ojaa on nyt ylitetty. Nyt vaan polkua seurate maantiekurun alkua kohti. Siinä katsotaan sitten mistä meen Sarviojalle. Matkaa on vielä, olisiko 7 tai jotain. Sitä luokkaa varmaan. Illaakin näkyisi tuleva. Kuukkelihan se siinä. Kaunis lintu. Se on vähän niinku närhi. Samanlainen varislintu. Närhen läheinen sukulainen. Mutta kesyjä monesti ja semmosia veikeitä. Uteliaita. Ne aina käy ruokapussi kun roikkuu puussa, niin ne käy aina sitä vähän ravistamassa, että irtoisiko mitään herkkua. Tauolla. Kohta alkaa nousu sinne kaarnepään viereen. Ajattelin pistää järjestelmäkamera siksi aikaa piiloon ja mulla on ollut nuo sauvat tuossa rinkassa, niin otan ne nyt avuksi. Siinä on kuitenkin nousua ja laskua, niin säästää polvia vähän sauvojen kanssa. Ja GoPro otan siihen, jos kuvaa jotain siinä, jos on maisemaa. Mutta hiljasta on, ei ole ihmisiä, ei yhtään ihmistä ole tässä reitillä näkynyt. Ja kuitenkin ihan selkeä polku, että ei ole mitenkään vaikea seurata. Kyllä se vähän hartioihin käy. 20 kiloa oli tässä rinkassa lähtiessä. Että ihan mukava kiikutettava kuitenkin. Tästä nousen kaarnepään vierestä ylös. Ja kyllä se vaan tuntuu tuo nousu ihan eri lailla. Pitää pitempi tauko tässä pitää. Kaivoin kännykänkin esiin, että saako yhteydet. Kyllähän tosta sai. Pystyi vaimolle laittamaan viesti, että kaikki on kunnossa. Joo, ei mitään. Tästä on joku 1,5 kilsaa. Sitä luokkaa. Ensin on nousu ja sitten on lasku ja sitten mennään sitä sudenpesän ohi Sarviojalle. Ei mitään. Minä taukoilen ja jatketaanhan matkaa sitten. On siinä avaraa. Kauhea nousu. Huhhuh. Vaikka et ole joku 200 metriä tuolta polulta, mutta vanha ei meinaa enää jaksa. Pikkuhiljaa. Vois vaikka tauon pitää tossa, kunhan ollaan huipulla. Ei kai se voi muuta kuin eteenpäin. Tuolla näyttäisi olevan lunta tuolla kaukana. Joo. Siinä se on. Siistin näköistä maisemaa kyllä. Sinnehän se on tarvottava. On puuduttava keli kyllä. Tuntuu, että ilma ei liiku yhtään. Ei ole pitkä matka enää. Joku kilsa vähän reilu ehkä. Ei se auta kuin kävellä. Siinä on sudenpesän varauskammi. Siihen ei minulla ole asiaa, kun en ole varannut, mutta vähän matkaa vielä Sarviojaa seuraan, niin pitäisi tulla Sarvioja autiotupasta. Raskas päivä on ollut kyllä Miten se noin ottaakin? No tossa on nousua, laskua ja joen ylitystä ja kivikkoa ja vitulikkoa ja vaikka mitään. Niin. Mutta no. Todennäköisesti huomenna on lepopäivä. Eli on pian leirin siinä Sarviojalla ja mutta nyt viimeiset askeleet vielä tonne. Vähän on matkaa vielä. Ai että siinäkin mahtaa olla puulla ikää. Tässä on vanhan näköistä männikkää. Tossa ennen lähtöreissulle niin yritin selvittää, kun muistan lukeneeni jostain, että tämän Sarviojan varrella kasvaa puu, joka oli siis
pieni puu silloin, kun Columbus purjehti Amerikkaan. Mutta mä muistelisin, että mulla olisi ollut karttaan merkittynä se paikka, missä se puu on. En löytänyt. Luin kaikki kirjat läpi, mistä luulisin sen tiedon saaneen, niin en löytänyt. En nyt sitten voi sitä käydä ehtimässä sitä puuta. Se on jo aika iäkäs puu, milloinka se Columbus nyt sinne Amerikkaan seilaskaan. Niin monta sataa vuotta vanha kuitenkin. Hienon näköistä seutua muutenkin. Joki menee tossa mukavan näköisenä ja sitä tässä seurailen. Sarviojan tupa. Eli nyt vaan telttapaikkaa etsimään ja sen jälkeen ruokaa. Tosiaan meinaa olla jo nälkä. Aamupuuron suun nyt tänään. Vähän suklaapatuka ja vähän kuivalihaa. Niin. Mutta tuolla näyttäisi olevan yksi ainakin telttapaikka, niin ehkä sinne. Laitetaan vähän perunamuusia ja pekonia. Nälkä on aivan hirveä. Oliiviöljyä. 100 kilokaloria per ruokalusika. Eli siinä on semmonen 800 kilokaloria. Maistetaan se. On kyllä tosi mautonta. Mautonta oli, mutta onneksi mä oon Kekkospuisto Escobar, niin multa löytyy lääke siihen. Suolaa siis. Piti heittää puolikourallista, niin maistui joltakin. Aattelin jo, että pitäisiköhän Muikkusen kanssa ottaa ja korkata viskipulloja. Kahta niitä vanhoja puita tuolla. Saattaa olla, että vähän maistakin. Joo, hieno paikka. En ole vielä tupaa kerennyt käydä kattoo. Meinasin käydä siellä merkkaamassa, että on tänne saapunut. Se muuten tiedoksi, joka ei sitä tiedä, niin nuo vieraskirjat on myös sitä varten, että jos sulle sattuu jotain täällä, reittihän kannattaa ilmoittaa aina jollekin vaimolle tai kaverille tai jollekin, joka sua odottaa täältä. Ja sitten kun kulet, jos tulee muutoksia, niin merkkaat vieraskirjaa. Sua jos lähdetään etsimään täältä, niin ne pystyy haarukoimaan tietysti se alueen paljon pienemmäksi. Nähdään esimerkiksi nyt, että minä olen lähtenyt Porttikoskelta, olen sinne kirjannut. Olen kirjannut tänne. Sitten jos tästä seuraavassa ei löydy, niin ne tietää, että mä oon siinä välillä. Tietävät ehtiä. Että kannattaa niihin laittaa. Tääkin, vaikka tää nyt on suunnistuksen kannalta helppo, mutta tää on valtavan laaja alue. Kyllä jos täällä harhaan kulet, niin se voi seuraavalle polulle ollakin matkaa aika hyvin. Eikä välttämättä maastokaan ole kaikista mukavinta kulkea. Se on niitä turvallisuusasioita. No niin, maistetaanpas viskiä. Eli Tullamore Dew. En oo aikaisemmin maistanut. Tuoksu on hyvä. Mieto. Aika makee. Joo, tässä loppupäivän meinasin Muikkusen kanssa ottaa iisisti. Vähän viskiä maistella ja sikaaria kärryttää. Mitään ihmeempää en touhua enkä kuvaile. Katsotaan huomenna sitten, että mikä keli on. Ja jos on hyvä keli ja olo on levännyt, niin toimin sen mukaan. Jos on huono keli ja ukko on väsynyt, niin toimin sen mukaan. Mutta sen näkee sitten huomenna. Tältä illalta ei sen kummosempaa. Jatketaan huomenna seikkailuja. Tässä kun Muikkusen kanssa viskiä revittiin ja käppäiltiin, niin täällähän on lähde. Kato, sieltä pulppua hiekasta äärimmäisen puhasta vettä. Ja tuohan on periaatteessa semmoista, että sitä ei tarvitse edes suodattaa. Ja on muuten kylmää, kun vetää pullo heti huuruun. Maistetaanpas. Ai että, miten voi vesi ollakin niin hyvä? Vaan on se näissä puroissakin hyvän makusta. Joo, ei mitään. Me jatketaan viski naukkailua. Huomenta.
Kello on vähän yli 9. Tänään pian ihan täyden lepopäivä. En lähde mihinkään. Jalat on aivan tohjon. Rakkoja ei oo, mutta tuntee kyllä, että on kävellyt. Sarviojalla on ollut rauhallista. Ei oo ihmisiä näkynyt. Yksi on tässä katsellut perhosia ja kasveja ja mitä tossa oli, kihokkia ja hillaa näkyisi tulevan. Kimaalaisia on paljon. Sehän on hyvä ne pölyttää. Ei mitään. Kello kohta 7 repii. Parit ruuat on tässä syönyt ja kohta levolle. Huomenna matka jatkuu sitten kohti Pälkkimäojan laavua. Ja saatan käydä, jos jaksan, niin katsoa sen Pikkuluyrajärven siinä samalla. Mutta voi olla, että en käy. Katsotaan nyt. Ei sen pitäisi pahaisen matka olla, kun pääsee nousun tosta yli, niin sitten se onkin maantiekurua vaan seuraille. Rauhalliset terveiset tältä Sarviojalta. Huomenna matka jatkuu. Nyt minä sanon Sarviojalle näkemiin. Lähden kulkemaan tästä kohti Pälkkimäojaa. Keli on aika lämmin, mutta tosi tuulinen. Mutta ei näyttäisi, että vettä tai mitään sataisi. Minä pistän tästä kulkuvaihteen päälle ja puikkasen tosta mäen yli ja katsotaan siellä maantiekurussa sitten. Mäen nyppylä on nyt ylitetty. Hienothan ne maisemat oli sielläkin. Itelle vaan tää metsä on sitä niinku sielun maisemaa. Nyt seuraan tämmöstä polkua. Selkeä helppo polku kohti maantiekurua. Maantiekuru on itellä ollut pitkään, että pitäisi käydä katsomassa. Sehän on siis muinainen, ainakin 1700-luvulla jo kuljettu talvireitti tonne Ruijaan. Eli Luiro on ollut silloin jo, siellä on ollut autiotupa 1700-luvulla. Tästä on kulkenut ihminen jos toinenkin. Ja semmoista on kuullut, että täällä saattaisi olla karsikkopuita täällä maantiekurussa. Eli mikä on karsikkopuu? No karsikkopuu, se voi olla merkki. Ihan, että JK kulki täällä vuonna 2024. Mutta Suomessa oli myös perinne, että kun ihminen kuoli, niin puuhun tehtiin karsikko, kuorittiin siitä tuohi tai kaarna ja kaiverettiin nimikirjaimet ja joskus kuolinvuosi. Se oli sitten sille vainajan hengelle, jos se herää katos siltä ja lähtee kotiin, niin se huomaa sitä puusta, että hei, mähän on kuollut. Että eipäs lähetäkään kotiin, kun mennään sinne Manalaan. Niin semmosia katsotaan, jos löytyy. En tiedä löytyykö. En oo nähnyt kuvaakaan enkä mitään, mutta on kuullut, että täällä saattaisi olla. Niin kuletaan ja katsotaan. Aika kivikkoistahan tää on ollut, mutta ei mitään hankalaa maastoa. Tässä kurun reunaa vähän niin kuin on kulkenut. Karsikkopuita nyt ei ole yhtäkään näkynyt. En ole yhtäkään huomannut. En tiedä, onko ne sitten tuolla kurun pohjalla vai missä ne. Jos joku katsoja tietää, niin vinkkaappa vähän. Olisi hieno kyllä nähdä. Joo, tästä on joku. Olisiko 3 kilsaa varmaan. Sitä luokkaa on Pälkkimäojalla. Katon siinä vähän evästän ja katon sitten, että jäänkö leputtaa vai käynkö sen Pikkuluyrajärven kattoon. Sehän ei kaukana ole siitä. Siellä on taatusti turvallinen tulipaikka. Se on veden alla. Tässä on tämmönen pien lampare. En viihti virveliä tuon takia kaivaa. Tuskin on noin pienessä ja näyttäisi olevan tosi matala lampi. Niin tuskin on eloa siinä. Joo, nyt vähän niin kuin laskeuduttiin tänne alas. Alas jo. Tää on tämmöstä tunturikoivikkoa. Ei ole niin helppo kulkea kuin ahasta. Kyllä tää tästä. Pikkuhiljaa.
Siellähän se Pikkuluurajärvi on. Katsotaan nyt, että lähdenkö siihen sitten. Tästä nyt jatkan vähän matkaa, se Pälkkimäojan laavu on tuossa piakkoin. Niin siihen nyt ainakin evästämään ja leiriä pystyttää. Tossa olisi vissiin ihan... Tää on aika märkää soista tää ympäristö. Niin siinä on vissiin semmonen kuivempi niemi kuitenkin tossa järvessä. Mutta on aika pahasen pieni järvi. Että... Liekkö siinä sitten kalaa? En tiedä, katsotaan. Hotsittaako sitä lähteä käymään siinä? Etitään nyt ensin se Pälkkimäojan laavu kuitenkin, jos sinne leirin pystyttäisiin. Ja katoppas mihin osuttiin. Siinä on kuule karsikko. Ei kyllä saa yhtään selvää noista merkinnöistä. Joo, ei. On sen verran vanhoja, mutta selvästi merkintöjä siinä on. No, yksi karsikko ainakin, vaikka ei tosta nyt hullua hurskaammaksi tullut tuosta. Ei sitä paljon tietoa saanut, että mitkä on nimikirjaimet ja mitkä vuosiluvut. Joo, se on semmonen, oisko 13 kilsaa reilu tuo Sarvioja, Pälkkimäoja. Täältä maantiekuru poikki, ei mikään vaikea reitti, helppo seurata ainakin. Kyllähän tossa nyt kävellä saa tietysti. Kivikkoista on paikotelle, mutta hienon näköinen paikka. Noniin. Pälkkimäojan laavu. Leiripaikkaa kahtelee ja puro menee vieressä, niin vettä suodattelee. Eipä siinä mitään. Se on niinku 6. vaelluspäivä vaellukset vaellettu. Tähän teen pesääni. Kaasupullo alkaa tyhjyyttä kumisemaan, niin saa tuossa tuulensuojassa laavussa tehdä ruoan. On mulla toinen kaasupullo sitten loppuu, ei hätää tule. Mutta joo, leiripaikkaa kahtelemaan ja ruoan tekoon sen jälkeen. En malttanut. Kyllä mä lähden sen Pikkuluurajärven kahtomaan. Se on kuitenkin ehkä kilometrin matka siihen. Ja repussa on vesipullo, kartta ja kompassi, sadevaatteet, puukko, virveli, vettä, ei muuta. Painetaanpa sinne Pikkuluurajärvelle ja katsotaan päästäänkö me siihen rantaan. Se on aika soine, mutta siellä pitäisi yksi niemi olla, mikä on kuiva. Niin koitetaan sinne löytää tie. Siinähän se on Pikkuluurajärvi. Onpa somalla paikalla. Sieltä tunturit nousee heti. Wow. Joo, nyt kun katsotaan vielä, että mistä pääsee kalastamaan. On vähän märän näköistä. Eiköhän siitä joku heittopaikka löydy. Katsotaan. On kyllä hienolla paikalla. Eikä tää nyt niin pieni ollut, mitä mä katsoin tuossa mennessä. Tää on ihan hyvän kokoinen. Paljon isompi kuin Salonlampi ainakin. Joo, katsotaan päästäänkö. Tää on vähän tämmöstä kosteikkoa. Joo, tuossa se on se kuivempi niemi. Ei tää pahaa, ei tää niin suota ollut, tämmöstä vähän kosteet. Mutta ei tänne kyllä telttaa tänne kosteikkoon saisi. Ja matalan näköinen järvi. Mut kai siinä nyt uistinta voi vähän uittaa. Oli matala tahi ei. Tossa kiilopäältä kun lähin, niin törmäsin semmoiseen toiseen vaeltajaan, johon törmäsin myös 2 vuotta sitten. Ja hän kehui täällä käyneensä täällä niemessä justiin. Terveisiä vaan, jos katot. Täällä ollaan Pikkuluurajärvellä. Vesilintuja on ja hillaa näkyisi olevan jonkin verran. Ihan hienon näköinen paikka. Pannaan virveli tulille. Pikkuluurajärvi ei nyt antanut tärppiä. Ei se mitään. Hieno paikkahan tää oli käydä. Nytten suunnistan takaisin tuohon Pälkkimäojan laavulle. Teltta on siellä ja kamaat oottamassa. Niin mäpäs katon vähän, jos mä löytäisin nyt vähän kuivemman reitin, niin ei tarvitse tulla suolla talsia.
Joo, hieno paikka ja tosiaan tuo niemi tossa niin on ihan kuiva. Ja on nätin näköinen. Nuotiopaikkakin siinä näkyy olevan. En käynyt ihan siinä niemessä asti, mutta vieressä. Jalkaa toisen eteen ja Pälkkimäojan laavulle vaan. Takaisin leirissä. Ei ollut paha. Tuo joku pari kilsaa ehkä. Nyt vois vaihtaa kroksit jo jalkaan ja vähän tutkia Pälkkimäojaa. Kävellä vähän ylös, katsella minkälainen puro se lie. Niinpä mä teen nyt. Kahvikin käy jo vähin. Vaikka puoli kiloa oli täyspussi, sitä on tullut juotua. Tossa kun ruokaa tein, niin tossa oli ystävä. Näyttävän näköinen kuoriainen. En tiedä mikä kuoriainen. Laitan vaikka tähän, että jos löydän lajimäärityksen. En itse tunne noita hyönteisiä pötököitä kovin. Nälkä on kyllä kova. Kyllä se vaikka tuo tänäänkin niin 12 kilsaa oli tuo jotos, että eihän se mikään ultrajuoksu on, mutta kyllä se vaan miehestä ottaa. Kyllä siinä kun sitä nousua on ja rinkkahan nyt on keventynyt hurjasti. En tiedä paljon 20 kiloa paino lähtiessä. Paljon vähemmän painaa kuin lähtiessä kuitenkin. Kippis vaan. Oikein äkäiset kahvit. Sateilemaan alkoi. Pannaan pienet tulet, niin ei sade haittaa. Lämmittää kivasti. Tässä tulilla on illan istuskellut. Vettä sataa koko ajan. Aika kova tuuli. Ja kylmä on. Ei varmaan 12 astetta. Taidan lähteä tonne telttaan vähän lukemaan. Ja lämmittelemään. Onhan mulla tossa nyt untuva takki, jos kylmä tulee. Ja fleesekin vielä. Mutta oottelen, että tuleet sammuu. Ja sitten telttaa. Kello jotain 8 kohta repii. Sitä joutaa jo iltarauha julistamaan. Joo, ei mitään. Tässä oli 6. vaelluspäivä. Pälkkimäoja. Huomenna Luiroa kohti. Todennäköisesti Raappanan kammin kautta. En tiedä. Kartasta kattelin, että siinä on aika märän näköistä soista, mutta jospa me nyt mennään siitä kammi ohi. Siinä on tosiaan se Raappanan lampi siinä kammin vieressä ja on lukenut Walleniuksen kirjasta ja sitten tää Meänteis erakko, jonka asuinkenttää kävin kahtoo sillä Lankojärvellä, niin se on kirjoitellut näihin tupakirjoihin aikanaan, että siinä asuu silmälasipäinen hauki siinä Raappanan lammessa. Tai niin minä käsitin, että Raappanan lampi, ei sillä oikein semmoista lampea ole kammin takana muuta kuin se Raappanan lampi. Siellähän on joku pienlampi siellä korkealla, mutta eihän siinä mikään hauki varmaan ole. Niin ajattelin, että käydään katsoa sekin. Tytöille lupasin kotona, että jos saan silmälasipäisen hauen, niin vapautan sen. En syö semmoista luonnon ihmettä. Mutta siinäpä kaikki tältä illalta. Minä odotan, että tulet sammuu ja painun telttaan. Jatketaan huomenna reissu. Huomenta päivää. Aamupalat on syöty. Varusteet on pakattu. Olipa melkoinen yö. Hirveitä tuulenpuuskia.
Satoo melkein koko yö ja nytkin sataa. Nyt on täys varustus, sadevarustus päälle. Ja tästä vaan Luiroa kohti. Ajattelin seurata vähän matkaa alavirtaan tätä Pälkkimäojaa. Tässä ei mitään erinomaista ylityspaikkaa näyttänyt olevan, niin katon tuolta alempaa, jos siellä olisi parempi. Yleensähän se ylävirrassa on se paras, mutta mä luulen, että tää madaltuu ja levenee tässä. Ja tosiaan Luiroa kohti. Varmaan se Raappanan kammi ohi meen. Nyt en todennäköisesti kyllä kalasta siinä, kun keli on niin huono. Luiralle pyri silleen suht ripeesti. Jatketaan matkaa. 7. vaelluspäivä starttaa nyt. Se taitaa olla pikkukuovi. Niitä aina näkee tuolla puussa huutamassa. Märkää on. Sen verran sääennustetta eilen näin, että huomenna pitäisi olla jo parempi keli. Saa nähdä. Olisihan tuo ihan mukava saada varusteita vähän kuivaksi. Siinä on jonkun aika vanhan rakennuksen jäänteet. Olisiko joku puolikota. Tuossa on mökkejä. Lieneekö poromiesten? Varmaan poromiesten joku majapaikka. Useita mökkejä. Siitä tuli ripeästi ohi, että en häiritsi, jos joku siinä on. Matka jatkuu suota seuraten. Keli on kyllä aika utuinen. Ei se mitään. Rauhakselta, eikä ole pitkä matka. Tässähän tämä Raappanan kammi on. Se on kyllä jo parhaat päiväsen nähnyt. Joo. Siellä on tommonen laveri, missä mahtuu ukko nukkumaan justi. Tulisi ja piippu on täällä pihalla. Jatketaan matkaa. Tästä ei Luirolla enää paljon ole. Tässä se on Raappanan lampi. Eli tämä on käsittääkseni se lampi, missä Kurt Martti Wallenius ja Meänteis tupakirjoituksissa kertoi nähneensä silmälasipäisen hauen. Ei näy haukia tässä rannassa, enkä nyt tohdin virveliä kaivaa esiin. Täytyy joskus toiste tulla, vaikka tässä on hyvä paikka pistää teltta, niin tulla tähän ihan yöksi pariksi ja tutkia, että löytyykö sitä. Ei muuta kuin Luiroa kohti, ei olisi pitkä matka. Ihan 3 kilsaa ehkä sitä luokkaa. Luirolla oli vähän märkä. Katsotaan, onko kengässä yhtään vettä. Kyllä sieltä vähän sen valuu. Se puskee tuosta lahkeesta niin kauheasti läpi. Onhan siellä. Mut näissä kengissä on se hyvä, kun näissä ei tosiaan ole vuorta. Niin huomenna varmaan on vielä kosteet, kun keli näyttäisi olevan kostea, mutta yli huomenna ne on jo kuivat. Jos olisi tavalliset Gore-Tex-kengät, ne olisi kastunut ihan samalla lailla kuin se lahkeesta meni. Ne ei olisi vielä kotonakaan kuivat. Eikä nuo nyt näytä. Ei siellä ainakaan mitään rakkuja tuntuisi olevan. Vähän on tommoset kurttuset varpaat. Se on vähän tuttua puuhaa. Sehän on sama kumisaappas, että nehän voi mulpata täyteen kengät, niin ei muuta kuin tyhjentää. Ja kumisaappassa vielä heität vaikka kuumia kiviä sinne vähän, niin kuivuvat äkkiä. Leiriä pystyy. Sitten sauna lämpöiseksi. 7. päivä peseytymättä. Nyt on aika päästä pesulle. Nyt minä lähden saunaan. Huhhuh. Keli näyttäisi ehkä jopa kirkastuva. Mutta nyt kylpyy ja äkkiä. Noniin, saunassa on käyty. Hyvät oli löydyt. Huhhuh. 7 päivää peseytymättä, niin kyllähän se jo hyvää tekee käydä vähän pesulla. Joo, jalat on aika hyttysten syömät ja ukko muutenkin. Mut eipä se mitään. Minä tässä kuivattelen. Käyn tuvassa huikkaamassa, että sauna odottaa kylpiänsä. Ja sitten voisin viritellä vaikka vähän virveliä.
kokeilla tulisiko kalaa. Paistinpannu on mukana ja nyt avotulen tekokin on ihan ok, kun on niin märkää. Satanut koko päivä. Ahvenen avotulella paistella. Mutta katsotaan. Ruokaakin pitäisi tehdä kohta. Vähän nälkä alkaa olemaan. Tulin kalalle tänne niemeen. Näkyvyys on aika heikko. Ei paljon tuntureita näy. Ja yhtään kalaa en ole nähnyt. Eikä yhtään tärppiä ole vielä tullut. Mutta nyt on kello vasta jotain 4 pintaa, niin se voi olla, että se syö vasta myöhemmin. Mutta tulinpa tähän vähän kokeilemaan. Vielä se jaksaa sataa. Vaatteet on ihan litimärkänä, täytyy illalla tulee tehdä. Kuivatella siinä päällä vaatteet. Toivottavasti keli vähän paranee. Mutta onhan tällä mukava olla, vaikka vähän sataaskin. Siellä joku huutelee. Ihan pieniä harjuksen sinkkejä. Jännän näköistä utua on ilmassa. Kalaa ei syö. Muutamia pintovia on näkynyt, mutta ei minkään näköistä kiinnostusta vieheeseen. Minä lähden takas tonne teltan suuntaan. Kroksit jalassa, niin kintut on ihan litimärät. Täytyy tulee tehdä illalla. Saa housut kuivattua. Pistin pienet tulet, että saa vähän vaatteita lämpöiseksi ja kuivaksi. Joo, ei kalaa ei ollut syönillään, mutta täytyy katsoa, jos illalla keli paranee, niin käy vielä kokeilemassa. Tyyntä on jo hiljaista ja rauhallista. Ilta on Luurajärvelle jo saapunut. Kello kohta 9 repii, eli iltarauha aika. Leiri on tässä somasti. Piti kuivaushuonekin lämmittää tuolta tuvasta, kun on kaikki vaatteet ihan litimärkänä. Kenkiä sai vähän kuivattua ja pohjalliset varsinkin. Ei mitään, Luiro on aika rauhaton. Yleensä kun on tässä ollut, niin illalla on tyyntä. Nyt ei oo. Vettä vihmoa ja tuulee hirveästi. Mutta tässä on syönyt hyvin ja jutustellut muiden vaeltajien kanssa. Ja tehnyt vähän huoltoa, kattonut, että kaikki kamppeet on kondiksessa, laskeskellut ruokia, että miten riittää. Ja kyllähän ne vaan minulle riittää. Joo, ei mitään. 7. vaelluspäivä, Luirojärvi. Jatketaanhan huomenna vaellusta kohti Tuiskukurua. Toivotaan, että keli olisi vähän parempi, tai ainakin ettei sataisi. Mutta huomenna jatketaan. Huomenta päivää. Aamupalat on syöty. Tavarat pakattu. Ei muuta kuin Luiron tuosta yliti. Taas kerran. Nyt kohti Tuiskukurua. Se on todennäköisesti nyt yöpaikka sitten. Ei muuta kuin jalkaa toisen eteen. Ampuoja. Tällä kertaa on vähän tällä ylävirrassa, eli menen vähän eri reittiä, mitä yleensä on mennyt. Tuosta ampupäitten välistä, vähän niinku satulasta. Ei pitäisi kovin pahaa olla. Onhan siinä nousua, mutta pikkuhiljaa. Joo, keli on nyt vähän tommonen parempi kuin eilen, mutta tuulee ja aika kylmä on. 12-16 astetta on ollut päivän lämpötilat, että ei ole mitään helteistä ollut. Mutta tarettu on. No ei mitään, jatketaanhan matkaa kohti Tuiskukurua.
tauolla. Kyllä on hienot näkymät. Lokaan Tekojärvi vissiin näkyy tossa kaukana. Nattaset. Tuiskupää vai Tuiskutunturi, en ikinä muista kumpi se on. Joo, polku loppuu tähän. Tästä otan kompassisuunnan sitten tolle polulle, mikä menee tuolta ampupään tältä puolelta. Se on jonnekin tuonne suuntaan, niin varmaan osuu polulle, mutta katon kompassilla kyllä se. Joo, kattelin tossa säätiedotusta, niin sehän lupasi huomiselle oikein hyvääkin keliä. Pitäisi olla niinku loppureissu aurinkoa. Ei sateita eikä kauhean kovia tuulia. Suolojuomaa naamaa ja rinkka selkää ja kohti Tuiskukurua. Näin ne jalat toi kulkijan takaisin poluille tunturista. Hieno reitti, suosittelen. Eli Luirolta Tuiskukuruun se ihan oikeanpuoleinen reitti. Pohjoisen puoleinen. Siitä vaan ampupään välistä. Tai ampupäitten välistä. Oli hienot näkymät. Joo, ei mitään. Tässä loppumatka meneekin sitten Talsiessa. Ei ole, voisiko pari kilsaa Tuiskukuruun. Sinne vaan leiriä pystyttämään. Kelikin näyttäisi paranevan. Tuiskukuru autiotuvalla. Täällä oli tuletkin valmiina. Leiri on tuolla vakiopaikassa. Mulla on melkein aina ollut tuossa samalla paikalla. Ei mitään porukkaa, ei hirveästi ole, muutama ihminen tähän on tullut. Ja pieni vauvakin tuolla Luirojärvellä, jota tavattiin, Ilona vauva. Tai vauva ja vauva osaahan tuo kävellä, mutta pieni kuitenkin. Kroksia jalkaa ja sukat kuivumaan ja ruokaa tekemään. Perusvaelta ja arkea. Semmoistahan se vaeltaminen on, että kuljetaan ja sitten syyään ja sitten nukutaan ja sitten taas kuljetaan. Mutta olipa kyllä mahtava reitti se ampupäitten välistä. Ei ole tullut aikaisemmin kuljettua, vaikka ei ollut millään lailla vaikea, ei ole paha se nousu eikä mitään, eikä ole vaikea löytää sitten polulle. Ottaa nattaset vaan maamerkiksi ja seuraa niitä, niin sieltä tulee polku vastaan. Tuiskukurusta iltaa. Tässä on istuskellut nuotiopaikalla ja jutellut toisen vaeltajan kanssa, jolla on pieni Ilona tyttö mukana. Mitäs siinä, ilta meni mukavasti, kello on jo kohta 9:30, eli levon aika. Tuossa aikaisemmin päivällä sain toiselta vaeltajalta kahvia, kun omat rupesi loppumaan. Kiitos vaan kahvista. Ja tänään sain suolattuja pähkinöitä vielä, kun ei itsellä ole pähkinöitä. Kiitos vaan pähkinöistä ja terveisiä, jos satut kahtomaan. Ei mitään. Tossa kävin vielä kasveja ihmettelemässä. Kissan kelloja oli. Kimalaisia on paljon. Ja muitakin ötököitä. Tuossa Tuiskuojan liplatusta kuuntelin. Nautiskellut hyvästä kelistä. Nyt rupeaa olemaan jo vähän viileä, mutta tosi aurinkoinen päivä ollut tuo loppupäivä. Sitä ampupäältä tänne, niin melkein on aurinko paistanut koko aika. Ei mitään, minä tässä lainasin tuvasta kirja. Grönlannin halki hiihtoreissusta kertova ja luen sen tässä mihin kerkei. Sitten yöunille. Huomenna matka jatkuu sitten kohti Salonlampea. Sinne leiri ja kalavehkeet esiin. Tarkoitus käydä se 3. lampi, eli oliko se Kallelampi, niin käydä tutkimassa, että onko siinä minkä näköistä kalaa vai onko mitään. Ei muuta. 8. vaelluspäivä on saatu vähän niin kuin päätökseen. Jatketaanhan huomenna reissua. Öitä. Huomenta päivää. 9. vaelluspäivä on alkanut Tuiskukurulla. Aamupuurot keiti, niin kuin joka aamu. Ja aamukahvit. Nautin ne siinä ja sitten ei muuta kuin leiri kasaan. Ja nyt on noussut tää ensimmäinen nyppylä ja Salonlampi on nyt
niin kuin kohteena. Tästä on vielä semmonen 6 kilsaa, reilu 6 kilsaa siihen. Ei mitään, keli on hyvä, joskin tosi lämmin. Mittarista kävin kattoon, reilu 20 astetta varjossa, eli se on 27-28 täällä avoimella. Eihän tää nyt ihan avointa ole, mutta kuitenkin. Pikkuhiljaa kohti Salonlampea. Katsotaan matkan varrella. Tässähän on niin oivallinen taukokivi, että joutaa pysähtyä välillä. Kyllä on lämmintä. Ei tarvitse paleilla. Tuosta taivalsi pikkutunturien viertä, niin mikäpäs se siellä liihotti muu kuin kotka. Tällä kertaa sain videollekin. Harmi kyllä, mulla ei mitään teleobjektiivia oo, eli onko tuo joku 70 millinen maksimissaan. Sillä nyt ei kummosta kuvaa saa, mutta kyllä minä sen kotkaksi kuitenkin sanoisin. En tiedä, oliko merikotka vai maakotka. Sitten siitä matkaa jatkoin, niin siihen lennähti pari pikkulintua. Taisi olla lepinkäisiä. Liekkö sitten pikkulepinkäinen vai iso lepinkäinen, eli lapinharakka. Mutta lepinkäinen se minusta oli. Jos joku lintutieteilijä on kuulolla, niin jos tunnistat, niin kerropa kommenteissa mikä lintu. Rauhallista on. Ja mukava kulkea. Tässä kävellessä on miettinyt, että mihinkä huomenna sit suuntaan. Niin täytyy aamuun mennessä päättää, että mikä on sit seuraava suunta. Paljon ei enää jäljellä ole. Ehkä pari maastoyötä ja sit kiilopää. Salonlampi on siinä kauniina. Tein tossa ruuat ja nyt otin virvelin ja lähden käymään sillä Kallelammella katsomassa, olisiko siellä mitään kalaa. Keli on tosi kaunis ja vähän turhan kuuma tälleen liikkuvalle. Mutta ehkä sitä mieluummin on lämpöisessä kuin että vettä sataa. Tässä on loppuvaelluksen suunnitelmat tainnut kirkastua mielessä. Eli alkuperäinen suunnitelma oli, että Kopsusjärvi olisi vielä niin kuin yhtenä yöpaikkana. Mutta tossa oli niin takkusta jotenkin tuo kulkeminen, vaikka tuo joku 8 kilsaa tuosta tuiskukurusta, niin päätin, että huomenna rauhakseltaan lähden kävelemään tästä kohti Suomuruoktua. Ja sitten todennäköisesti Niilanpää on viimeinen maastoyö. Eli seikkailu lähenee loppua, mutta vielä on vähän jäljellä. Mutta nyt kalalle. Siinähän se lampi olisi. Nyt ei muuta kuin uistin veteen ja kokeilemaan. Siinä on yksi malliesimerkki. Taimen vapautetaan. Eli taimenia, ne on tässäkin. Eikä ole muuta kalaa. Omituisia taimenia. Ne ei iske kelaatessa, vaan kun uisti uppoo. Pelkästään kun uisti uppoo, niin ne iskee. Ei ikinä kelaatessa. Ihan ihme. Pistin tämän kokoisen peettekrokotiili, joka on siis haukiuisti. Että jos tässä olisi joku hauenmörkö, niin ei, siihenkin otti. Ja aina upotessa. Mutta ne on niin piensuisia, että ei mahu koukkusuuhun. Joo, mäpäs kokeilen vielä. Siinä oli peetten perässä oli semmonen aika hyvän kokoinen. Niin kokeilen vielä, että jos sieltä joku mörkö löytyisi. Mutta nyt se on tämäkin lampi. Tiedän, että on taimenta tässä. Semmonen 6-7 taimenta kävi siinä käden ulottuvilla. En ruvennut kaikkia kuvaamaan, että saa sen vapautuksen mahdollisimman hyvin. Jännästi tällä kertaa otti uistimena räsänen. Pienräsänen tommosella silmillä. Ja
tosiaan jännä tuo, että kun heitti, antoi upota, niin siinä upotusvaiheessa se iski. Se ei harvemmin kelaadessa niin nappas. Aina upotusvaiheessa. Joo, mä käyn tuossa vielä Salonlammella vähän kokeilemassa. Ja sitten leiriin ja iltaruuan tekoa. Rauhallista on ollut, ei mitään ihmeempää. Kato mitä mä löysin. Tuo on raaka. Täällä on kypsiä. Kato. Kypsiä hilloja. Ai että. Kalaa ei tullut, mutta sainpahan marjoja. Mites nää nyt jo on kypsiä? Tää on jotenkin lämmin ja aurinkoinen paikka varmaan. Kato. Ihan on pehmoneja. C-vitamiinia. Aivan kypsä. Onhan täällä mustikoitakin. Maistetaanpas. Osa on raakoja, mutta tässä on esimerkiksi kypsä esimerkki. Olipas hyvä, että jotain luonnonmuonaa. Kalaa ei tullut mitallista. Yksi oli tässä Salonlammessa kiinni, mutta ei tarttunut. Pieni taimen. Joo, minä suunnistan nyt leiriin takaisin ja katselen ensin nämä hillot tästä, että syönkö pois. Salonlampi, paheiden pesä. Mikäs tässä istuskellessa? Kalastukset nyt on tältä reissulta kalastettu, tossa vielä kohta iltaruuan teijä. Oottelin, että aurinko vähän laskee ja sitten painun telttaa lueskelemaan. Ei mitään, Salonlampi on kaunis niin kuin aina. Tänä vuonna on tommoista kasvustoa enemmän kuin muina vuosina on ollut. En tiedä mitä se on tuolta pohjasta, se irtoaa ja nousee ja ajautuu tuohon rantaan. Tuskin mitään vaarallista kuitenkaan. Joo, ei mitään, 9. vaelluspäivä. Salonlampi. Jatketaanhan huomenna reissua eteenpäin. 10. vaelluspäivä. Salonlampi. Tuossa kävi aamulla vielä kihokkeja tervehtimässä ja sitten aamupala, aamukahvi, leirivehkeet kasaan, rinkka pakataan niin kuin joka aamu. Se on vähän semmoista rutiinia aina tuo vaelluksella, että jokainen aamu on koko lailla ihan samanlainen. Siinä itellä on niin kuin, että se menee aina samalla lailla, se sujuu saumattomasti se homma. Joo, Salonlampi tässä vielä siintää. Ja tämän päivän suunnitelmana on kulkea tästä helppoa polkua pitkin Aitaoja, Suomunruoktu, siinä varmaan pieni pysähys. Sitten Suomunlatvalle syömään. Ja sitten jos tuntuu, että on ukossa virtaa, niin painan tonne Niilan päälle. Ja on siinä yötä. Semmonen nyt on alustava suunnitelma. Ei mitään. Jalkaa toisen eteen ja Suomunruoktua kohti nyt aluksi. Aitaoja. Tuo on köykäinen, alle 3 kilsaa tosta. Mutta mukava reitti. Siinä joki virtaa semmosen kallion halkeamaan läpi ja siinä istuskeli ja taukoo pii ja patsasteli. Joo, ei mitään. Puisto tuntuu olevan melkoisen hiljainen, mutta hyttysiä on. Tää lämpöaalto nyt varmaan herätti ne viimeisetkin hyttyset tuolta horroksesta. Ei mitään, pientä nestetankkausta ja antaa hien vähän kuivua. Ja sitten ei muuta kuin uusi hiki pintaa ja Suomunruoktua kohti. Suomunruoktu.
Tässä nestetäydennystä ja pieni paussi antaa jalkojen vähän hengittää. Ja sitten tuolta joen yli ja kohti Suomunlatvan laavua. Siinä ajattelin pitää ruokatauon ja siitä sitten eteenpäin. Joo, ei mitään. Muutama vaeltajakin tuli vastaan ja luiroo kohti heidän tiensä on viemässä pikkuhiljaa. Joo, otetaan vettä purosta ja hörpätään ja jatketaan matkaa. Suomunlatvan laavulla. Pakko syyä. Mahaa siihen malliin murahteli tuossa kävellessä. Kyllä on aika eväskää. Tämähän on hieno paikka tää Suomunlatvan laavukin. Tässä on ensimmäisen yöni Urho Kekkosen kansallispuistossa viettänyt silloin kun ekan kerran täällä oli. Silmät pyöreänä ihmettelin näitä vaaroja ja tunturiakin näkyy vähän tuolta. Nätti purohan tässä menee ympärille tai tuossa vieressä. Suomunlatva. Ei muuta kuin sapuskat naamaa ja pieni tuumaustauko ja sitten tuosta tunturi yli Niilan päälle. Eli siinä Niilan päivätuvan vieressä meinasin viimeisen yön viettää. Suomunlatvalta lähdin liikkeelle. Nyt on mahaa täynnä. On taas ilo kävellä. Kyllä se vaan äkkiä palaa nuo tommoset aamupuurot kävellessä. Joo, tässä tunturin reunaa kävele kohti Niilan päätä. Eli tuosta yksi kova nousu. Sitten onkin melkein alamäkeä ja Niilan päälle. Sinne teen pesän. Otetaan taukoa vielä. On kuuma. Kyllä joutaa taukoa pitämään, vaikka matka nyt ei mikään älytön ole. 15 kilsaa kai tosta tulee 16 jotain semmoista. Ja nää on minusta, mä oon monena vuonna miettinyt sitä, että nää on pahimmat nää lähellä kiilopäätä. Nää on tämmösiä kivisiä ja se aina kivi vierähtää jalan alta kävellessä. Tuolla sitten kun syvemmällä puistossa kulkee, niin ei siellä ollenkaan ole näin hankala kulkea. Vaan nätit ne on maisemat täältäkin. Niilan päällä. Tuolla takana jossain on päivätupa. Ei mitään, se oli semmonen reilun 15 kilometrin lenkki tähän. Ja kyllähän tuo jo miehestä tuntuu ottava. Ei mitään, tässä mulla on leiripaikka puun vieressä. Ehkä saa varjoa siitä puusta tai sitten ei. Keli on edelleen tosi kuuma ja aurinkoinen, eikä tuule oikeastaan yhtään. Mutta ei se mitään, ilta toimia, eli leiri pystyy vettä hakemaan tuolta alalta ja ehkä iltaruoka ja iltakahvitkin ehkä jopa. Mulla yhteen pannulliseen on vielä puruja, niin se voi olla, että mä nautin sen nyt tässä iltasella. Ei mitään, tässä on mukava tässä Niilanpää ympäristössäkin majoittua. Tämähän on siis päivätupa, eli tuvassa ei saa yöpyä, mutta tähän tuvaan ympäristöön saa kyllä teltan pystyttää. Tästä on ihan kivat maisemat tästäkin. Se olisi tämän reissu viimeinen kenttäateria. Huomenna kun heräilen, niin pakkaan kamat. Syön viimeisen suklaapatukan ja painelen tuohon kiilopäälle. Mutta hieno illan teki, kello on ihan kohta 9 ja aurinko paistaa ja ei tuule yhtään. Mikäs täällä ollessa ja puisto on aika hiljainen. Tossa kun ruokaa tein, niin siinä oli riekkoemo ja poikas ja ne olikin ensimmäiset riekot, mitä tällä reissulla on nähnyt. Koppeloita näin useita tuolla matkalla. Videolle en niitä kerennyt, kun se lähtee ja pitää hirveän läpätyksen. Ei ollut kamera koskaan oikein esillä. Mut
Mutta hieno reissu on ollut kyllä. Ei voi muuta sanoa. Kyllähän tää mahtava paikka on kulkea. Kekkospuisto. Ei mitään. Tältä illalta höpinöiden suhteen ainakin niin kaikki tässä. Katsotaan huomenna vielä ajatuksia reissusta ja täytyyhän se rinkka punnita tuolla kiilopäällä, että paljonko painaa reissun jälkeen. Ruuat on syöty melkein kaikki. Olisiko 3 pussia jäänyt. 10. vaelluspäivä, Niilanpää. Jatketaan huomenna harjoituksia. Aurinkoiset huomenet tältä Niilanpäältä. Rauhallista on ja aurinkoista. Reissu on nyt tehty. Eli 10 maastoyötä. Kilometrejä tuli kaiken kaikkiaan 103 suunnilleen. Eli ei mikään uroteko, mutta ihan mukava lepposa vaellus. Ja mitenkä se homma meni? No hyvinhän se meni. Alkuunsa oli vähän tuossa lähtiessä ennen lähtöä olin sairaslomallakin muutaman päivän plantaarifaskiitin takia, eli mikä kantakalvon tulehus se on. Niin se tossa vähän ajoittain muistutteli itsestään ja siellä Sarviojalla niin näin parhaaksi pitää sen lepopäivän, kun oli tosiaan kantapää. Tuntui vähän siltä, että ei ole mukava kävellä. Mutta siinä se huljutteli kylmässä veessä, niin siinä se asettui. Eikä se nyt ole mitenkään vaarallinen vaiva, että sillä kyllä pärjää. Paljonhan siinä tuli nähtyä. Mieleen jäi valtava petäjä siinä heti alkumatkasta toisena päivänä. Ja tietysti Meänteisen asuinpaikka oli mielenkiintoinen käydä tutkimassa. On siitä kyseisestä tyypistä lukenut jonkin verran, niin nyt huomasin, että sehän on olemassa vielä sen asuinkenttä siellä, niin kävin sen kahtamassa. Ja muutenkin uusia maisemia, että sehän oli se alkumatka Rautulammelta Luirojärvelle asti, niin se oli itselle täysin niin kuin käymätöntä paikkaa. Ja mukavahan se oli nähdä maantiekurut ynnä muuta. Ja tätä videoa kun kuvailin, niin GoPro joudui aika paljon käyttämään. Se nyt ei itteen miellytä se GoPron kuvanlaatu, että se nyt on mitä se on, mutta vesisateiden takia niin en voinut järjestelmäkameraa pitää kuvauksessa. Mutta varmaan siitä näkee sen pääasia, eli sen vaeltamisen ja maisemat. Että varusteista sen verran, että kaikki toimi ja kaikki riitti, eli ruokaa jäi vielä 3 pussia. Sillä olisi niin kuin vielä 1 maastoyö tai jopa 2 ihan hyvin viettänyt. Että mullahan oli ajatuksena mennä tonne Kopsusjärvelle, mutta eilen oli jo sen verran mieli jo vähän, että palataan takaisinpäin, niin tulin tähän Niilanpäälle sitten. Roskista, eli 10 päivän vaellus. Siinä on roskapussi. Se painaa ehkä 2 kiloa. Ja siinä on omat roskat, mitä tuli ja sitten mitä löysin matkalta, niin keräilin mukaan. Ja suosittelen sullekin, jos täällä vaellat, niin mieluummin kuin että otat kuvan siitä ja pistät vasepuukkiin ja itket sitä, että onpa roskaa, niin ota vaikka sen verran roskia, kun pystyt, niin matkaan. Nämäkin minun löytämät roskat, mitä löysin, niin ei ollut kenenkään roskaajan jäljiltä. Se huomaa aina roskaajan jäljeltä siitä, että se on yritetty piilottaa. Että nämä oli muovipussi puonut jonnekin ja rytistetty oluttölkki oli jossain laavun nurkalla jäänyt. Että semmoista pientä, mutta ajattelin, että kun mulle mahtuu, niin mä otan matkaa. Vienpähän roskiin sitten luontoa pilaamasta. Tarkoituksella kuvasin vähemmän Luiro-Niilanpää väliä. Ja ihan sillä tarkoituksella, kun on ne aikaisemmin kulkenut ja on kuvaillut, niin jos ne kiinnostaa Luiro, Tuiskokuru, Salonlampi, Kiilopää, niin katso aikaisemmista videoista, niissä on enemmän kuvattu. Mä nyt tarkoituksella että karsin sitä, että mitä on nähnyt ja kuvannut, niin en enempää sitä kuvaile. Mutta sieltä löytyy, mä pistän tonne videon loppuun linkit niihin muihin Kekkospuiston vaelluksiin, niin käy ne kahtoon, niin sieltä löydät, jos ne kiinnostaa ne pätkät siellä. Kalastuksen osaltahan tää nyt ei ollut mikään kovin, vähän niinku farssia jo muistutti, kun se vapaa katkesi ekana päivänä, mutta ruokakalaahan ei tullut yhtään. No sen Lankojärven haue olisin voinut syödä, mutta ajattelin, että
oli vähän semmonen kiilto silmissä, että sieltä tulee joku vähän parempi tai isompi kala, hyvä ahven tai mitallinen taimen. No eihän sieltä mitallista taimenta tullut, 30-senttinen taimen tuli, mutta se ei haitannut. Mullahan ruokaa on ja itse se kalastus ja niin kuin kiinnostaa mitä missäkin järvessä asuu, mitä kaloja, niin sillä ajatuksella nyt vähän kalasti. Ja sekin Salonlamme vieressä oleva se viimeinen lampi, eli Kallen lampi, niin sen kävin nyt tutkiin. Taimentahan siinäkin oli. En nähnyt mitään muuta kuin pientä taimenta. Ihan semmosesta pikkuluikerosta semmoseen 35-senttisen maksimissaan. Eli semmonen reissu tällä kertaa. Tästä nyt pistän vielä telttaa tuossa pystyssä, niin pistän teltan pakettiin ja tavarat rinkkaan ja lähden tästä kiilo päälle. Niin katsotaan sillä kiilo päällä vielä, että paljonko tuo rinkka painaa. Siinä nyt on ne roskat sitten mukana, että se on se 2 kiloa ainakin. Niin paljonko painaa rinkka tämmösen 10 päivän vaelluksen jälkeen. Niin siirrytään sinne. Eli se oli semmonen reissu. Tämmöstä hölmöipaa. Maistetaan. Ai että. Kippis vaan. Pistähän kanava tilaukseen ja katellaan seuraavassa videossa lisää. Moro!